Moi, eli mä oon Noora, tän vlogin se toinen ylläpitäjä. Ja tää on mun ensimmäinen vlogkaus. Mä en oo ikinä ennen vlogannut tai tehnyt mitään videoita, joten mä en oo kovin hyvä tässä. Eli mä oon Noora. Mä oon 14 vuotta, täytän joulukuussa 15. Ja mä tuun Lahdesta. Harrastan tanssia, sitten salilla käyntiä ja mun perheeseen kuuluu äiti, isä, sitten isoveli ja pikkuveli. Sitten 2 koiraa. Pate ja Helmi, molemmat on villakoiria. Mä oon harrastanut tanssia joku, olisiko se nyt vähän päälle 4 vuotta, ehkä 5. Eli tää vlogin idea, että tehdään yhdessä vlogi, se tuli vähän niinku salama kirkkaalta taivaalta sille, että tuli vaan yhtäkkiä, että tehdäänkö yhdessä vlogi tälleen näin. Yritetään lisätä tänne niinku mahdollisimman usein näitä videoita. Joskus voi tulla vähän taukoa, koska on niinku niin kiirettä tälleen näitä aikaa ei oikein riitä. Ja pääsiäislomalla on tulossa uutta videota. Niin, me kuvataan pääsiäislomalla Nitan kanssa, tän vlogin sen toisen ylläpitäjän kanssa. Yövlogia, tai siis niinku kuvataan koko yö, yritetään pysyä hereillä, kuvataan mitä tehdään ja en sitten lupaa mitään, että oma vikasta joskus. Me kuvataan pääsiäislomalla sen Nitan kanssa, mitä? Mä ihan sekaisin, heräsin just niin. Mä sanon koko ajan